Kansa vaatii uusia LS-videoita. Hei, tervetuloa lisää voimaa jaksoon numero 2. Se on helppo muistaa, koska ei ole tehty vasta kuin yksi jakso vuosi. Kyllä. Haettiin toi lohko. Ja tässä on ollut kaiken näköistä vuoden aikaa, mutta kyllä me jotain ollaan siltä homma eteen tehty, mutta ajateltiin, että nyt tehdään sellainen video, kun nyt on vähän niin kuin valmistunut enemmän se, että mitä me tehdään ja mistä osista me tehdään, niin vähän speksataan näitä juttuja. Kyllä. Eli niin kuin ensimmäisessä videossa, 6-litrainen alumiinilohko, On. LS2-tyylinen, jostain pikapista tai mistä sitä sattuu olemaankin, en tiedä. Ja jos lähdetään ihan niin kuin tuosta perusjutuista, eli moottorista roukataan 4 tuumaan iskultas, ja sylinterin koko on nyt 4 tuumaa, niin siitä tulee 4,005, eli käytännössä 4,005 kertaa 4 tuumaa on moottorin koko, ja, eli 403 kuutiotuumaa, mikä on sitten 6,7 litraa about. Joo. Ja tiettyjä osia ollaan valikoitu, eli meillä on käytännössä nyt niin osat on pyörivet on alakertaan plus kannet. Joo. Ja ruvetaan speksaa hiukan kampiakselia ensimmäisenä. Kyllä. Eli kampiakselin valmistajia on paljon. En tiedä, tuleeko 90% kampiakselit samasta valimosta Kiinasta. Todennäköisesti kyllä. Meille valikoitu tähän niin kuin on Eagleä ja on Scattia ja on kaiken näköistä akselia, mutta meille valikoitu Kaljesi ihan sen takia, koska mulla on hiukan kokemuksia Kaljesista ja ne on hyviä. Joo. Eli brändinä se on tunnettu, ja toinen mikä siinä on, niin Kaljesta käyttää tosi moni moottorin valmistaja Jenkeissä, mitkä tekee kilpakoneita. Ne, jotka on katsonut se eka video ja muistaa siitä vielä jotain, niin mehän puhuttiin, että me laitetaan LS7 vakioakseli siihen. Mikä on 4 tuuman iskulla myöskin. Se ei onnistu. Tai onnistuu, mutta siinä ei ole mitään järkeä. Eli jos puhutaan akselin tasapainottamisesta, niin LS7 akseliin pitäisi lisätä tosi paljon heavy-metallia, eli maloymetallia, että saataisiin pop-weight kohdallensa. Eli pop-weight on käytännössä se vastapaino, minkä kiertokanki, mäntä ja niin edelleen luo sille akselille. Ja LS7 akselissa se pop-weight on noin 1500 grammaa. Ja se on aivan liian vähän. Tämä akseli, mikä meillä nyt on, tämä on Kaljesin Comstar, niin tässä on pop-weight on 1850 grammaa. Me koitettiin tasapainottaa semmoista LS7 akselia, ja se, että siihen aletaan lisäämään hullumaisesti heavy-metallia, maloymetallia, millä nimellä se halutaan kutsua, niin se kustannus nousee niin, että ei siinä ole enää mitään järkeä. Joo. Koska tällä samalla rahalla käytännössä saatiin tämmöinen akseli, plus sitten tämä on center counterweight akseli. Eli tässä on vastapainot myös keskimmäisillä kauloilla. Jos me puhutaan tuosta tasapainotuksesta ja sitten maloymetallista, niin tässä näkee tässä akselissa, täällä on napit molemmissa päissä heavy metallia. Eli tämä on jo valmistusvaiheessa, niin se pop-weight on laitettu niin, että siihen sopii mahdollisimman lähelle niin H-profiilikiertokanki ja kilpamäntä painoltaan. Kyllä. Sitten jos vedetään tästä pieni demonstraatio, mitä tämä maloymetallihan on yleensä, niin sehän on yhtä kuin tungstenia. Ja tungsten taas sitten on suomikielellä nimellä, se on wolfram. Eli se on sama metallia, mitä käytetään TIG-hitsauksessa niin elektrodina. Ja mulla on pieni esimerkki siitä, eli mulla on tässä mulla on 2,4 millinen wolframi, elektrodi, tungsten, ihan millä nimestä halutaan kutsua, sekä mulla on saman vahvusta
haponkestävää terästä, samanlainen tappi. Kyllä. Ne on täsmälleen yhtä pitkiä. No, ainakin melkein. No kuitenkin. Mulla on vaaka täällä. Simsala pimsala. Ja jos me mitataan tää haponkestävä ensin. 6 grammaa. 6 grammaa. Ja mitataan tää wolframi. 12 grammaa. Kyllä. Eli tämä on sitä tasapainotus malarimetallia. Tämä on tuplaten painavempaa kuin tavallinen haponkestävä. No, tää oli tämmöistä pientä palikkajuttua, mutta käytännössä tämä on sitä metallia, millä tuo popweight noissa akseleissa saadaan kohdalle. Sitten jos puhutaan tästä akselista, niin tästä center counterweightistä, sen tehollinen merkitys on loppupeleissä aika pieni, mutta isompi merkitys sillä on siinä, kun konetta kierrätetään ylös, niin toi akseli ei ala voplaamaan. Ja silloin se samalla pidentää tietysti laakereiden ikää. Ja kyllähän se pikkasen tietysti, kun se akseli on stabiilimpi, niin se tuottaa hiukan enemmän tehoa, varsinkin siellä yläkierroksilla. Joo. Mutta se tehon tuottaminen siinä on niinku pienempi juttu. Koska me tehdään kuitenkin rata-auton moottoria, millä suoritus on noin 15-20 minuuttia aina kerrallaan, niin me halutaan siihen kestävyyttä. Kun taas esimerkiksi driftingissä se on 50 sekuntia. Tosin se on paljon brutaalempi 50 sekuntia, mitä meillä on se 15 minuuttia. Sitten yksi semmoinen tekijä tietysti materiaali, eli tämä akseli on noin 4340 grammimolupyöni akseli. Et jos ajatellaan suhteessa LS7-akseliin, mitä siinä olisi joudut tekemään, niin tämä oli niinku huomattavasti parempi vaihtoehto siinä kohtaa. Triggerikehä täällä ei ole paikallas, se on meillä täällä, se laitetaan sitten lopuksi paikalles. Akseli muuten, sitä ei ole vielä tasapainotettu, eli se tulee olemaan seuraavana ohjelmassa. Se tehdään myöskin meidän yhteistyökumppaneja Blenko Speedshopilla, Kungsängelissä Ruotsissa. Ja seuraava käytännössä homma on se, että tämä akseli laitetaan tuonne lohkoon paikalles. Ja katsotaan, että siellä ei pitäisi olla minkäännäköisiä ongelmia, mutta varmistetaan se, että siellä on riittävästi tilaa sen akselin pyöriä. Että tehdään etukäteen ne tilat sinne. Ei tarvitse sitten niin kuin kodeistettua lohkoa alkaa enää jyystää siinä tilaa. Ja sitten muuta, niin kampiakselin kiinnitykseen, alakertahan on 6-pulttinen, meillä on Arpin Sturikitti tonne runkopukeille. The best. The best of the best. Ja world leader, niinku maailman hallitsija. Joo. Ja niin kuin sanotaan, niin vaihtoehtoja on monia. Meillähän tietysti, kun lähdetään tekemään rata-auton moottoria, niin kestävyys on erittäin tärkeä asia, koska ne kilpailusuoritukset on kumminkin suhteessa moneen muuhun lajiin todella pitkiä. Kyllä. Sen takia halutaan käyttää hyviä ja laadukkaita osia. Tässä oli ensimmäinen jakso. Anteeksi, toinen jakso. Kato se eka jakso, missä me ollaan lohkoa hakemassa. Tästä lähdetään kehittämään tämä eteenpäin. Meillä on myös tässä, niin meillä on mäntää, veiviä. Sitten meillä on kuivasumppumoottori, koska tähän tulee kuivasumppu, niin siihen sopivaa laakeria ynnä muuta. Kannet löytyy. Ja seuraavassa jaksossa niin speksataan sitten vähän mäntä-veiviyhdistelmää ja puhutaan hiukan lisää niistä. Jos tykkäsit videosta, niin tykkää videosta. Tykkää videosta ja ota meidän kanava seurantaan, että näitä LS-moottoreja, eli tää viedään ihan loppuun asti. Tästä tulee paljon muutakin. Me tullaan tekemään tähän autoon itse pakosarjat. Puhutaan paljon moottorin sijoittamisesta tuo autossa,
koska nyt tulee kuivasumppua ja me vaihdetaan hiukan kytkinkoppaa erilaiseksi, saadaan painopistettä alemmas. Tässä on kaiken näköistä semmoista niin kuin myös ei-moottorin suoranaisesti liittyvää asiaa näissä videoissa. Ja näitä alkaa nyt tulee huomattavasti nopeampaa tahtia. Näin. En lupaa, mutta näin. Tässä on ollut pitkä tauko, mutta meillä on ollut tässä vähän kaiken näköistä muuta offensiivia tässä välissä. Se on. Hyvä. Ota kanava seurantaa. Seuraavaan kertaan. Kiitos. Hei. Hei.